Hole on intiimi, tunnelmallinen, rauhallinen, menevä ja diskoisa ja kaunis. Hole on epätavallinen pakohuonepeli. Ja 3 tärkeintä asiaa, mitkä erottaa sen tavallisista pakohuonepeleistä, on se, että siinä ei ole pohjatarinaa, johon se peli ja sen kuljetus perustuu. Toinen asia on se, että se ei perustu kirjoitettuun eikä puhuttuun kieleen eikä vihjeisiin. Ja 3. asia on liikuteltavuus. Ajatuksena on se, että Hole olisi pakohuonepeli, joka pystyy kiertämään melkein missä tahansa tilassa. Eli se ei ole pohjapinta-alaltaan kovin iso. Se ei vaadi tilalta mitään muuta kuin sähköpistokkeen. Ja elementit mahtuu pakettiautoon. Kaikki seinät, katot, lattiat, tehtävät on suunniteltu niin, että ne pystyy purkamaan helposti ja kiinnittää kasaan ja rakentaa pystyyn ja aloittamaan seuraavana päivänä pelit. Hole-konsepti on syntynyt siten, että menimme Sasun kanssa pelaamaan pakohuonepeliä. Sasuhan on niissä käynyt kymmenet kerrat monessa eri maassa. Minä en ollut ikinä. Käytiin siellä, jonka jälkeen mulle tuli hyvin vahva intuitio siitä, että tämän voisi tehdä ihan toisella tavalla. Mua kiehtoo itsensä haastaminen ja jotenkin ehkä se oivaltamisen riemu on se, mistä saa eniten kiksejä pakohuonepeleissä. Kun sä pähkäilet ja sit kun sä lopulta keksit, että näinhän tää toimii ja sit sä saat sen palkinnon siitä, niin se tuntuu todella hyvältä. Mun ehkä oma tausta jotenkin esitystekniikan puolesta, niin totta kai kiinnostaa myös niinku ihan ne mekaaniset ratkaisut, että miten tää on tehty. Hole yhdistää peliformaattia ja näyttämöteoksen elementtejä. Ja se on nimenomaan se hyvin kiitollinen yhtymäkohta, mikä tässä on löydetty niin kuin pelimekaniikan ja näyttämöteoksen, sanattoman näyttämöteoksen elementtien yhdistämisessä. Sanoin, että suurin tekijä immersiossa on ehdottomasti Jukka Kaikkosen musiikki, joka kuljettaa pelaajaa niin kuin läpi koko sen kokemuksen ja sillä sitä tunnelmaa rakennetaan ennen kaikkea. Ja totta kai Jere Suotaustan valosuunnittelu, jolla pyritään niin kuin ohjaamaan ja syventämään sitä kokemusta ja rakentaa niitä tasoja. Siellä tietysti on jotain musiikkia, millä on selvä niin kuin funktio, että sen pitää esimerkiksi piristää tai innostaa pelaajaa tai pitää jotain vauhtia yllä tai mahdollisesti koskettaa jotain tunteita, mutta toisaalta musta on niin kuin kiva, että se musiikki palvelee vaan sitä tiettyä pelitilannetta ja se pelaaja saa niin kuin oikeastaan repiä siitä irti mitä haluaa tai se olisi niin kuin itselle ehkä paras vaihtoehto, että ei tiedä täysin, että mikä se vaikutus niin kuin on. Tavallaan vastoin semmoista peruspakohuonepelin logiikkaa, missä täytyy ehtiä pian ulos, niin mä toivoisin, että saavutettaisiin se tilanne, että siellä pystyy nauttimaan niin tästä teoksesta, mikä me ollaan luotu. Että kyllä mä ainakin koen, että tää on sellainen luomus, jota mä toivon, että ihmiset jää katsomaan ja tavallaan nauttii siitä kokonaisuutena, ei pelkästään sarjana tehtäviä.